pienempi, se on vaan vähän reilu 1%. Ja 1,2 tai 1,3. Joo, ja tästä kuvasta sitten näkyy taas, että tuleva vesi on sinisellä ja sitten toi lähtevä vesi on punaisella esitetty. Ja niin kuin näkyy, niin tämä ei ole toiminut vielä ensimmäisenä vuosina kovin hyvin. Mutta sitten tuon viimeisen vuoden aikana näkyy jo, että siellä tapahtuu pidättymistä. Osittain tämä selittää ehkä sillä, että kasvillisuus ei ole vielä kehittynyt tuossa alkuvaiheessa. Ja sitten toinen seikka, joka tässä poikkeaa, on myös se, että tuohon kosteikkoon johdetaan myös salaojista vesiä. Ja sitä ei ole laskettu tuohon tulevaan veteen. Eli se on niin kuin vielä pidempi, tai siis isompi pitäisi olla tuo niin sanottu tuleva vesi tässä. Mutta näiden kahden kosteikon erolla, jos sanotaan, että toisessa päästään 50–70% pidätyskykyyn, no tässä ehkä vielä ei voida sanoa, että seuraavien vuosien aikana mittauksista selviää, että mihin päädytään, mutta Markku arveli, että joku 30% voisi olla hyvä, jos sellaisen tässä isossa kosteikossa päädytään. Mutta nyt herää sitten just se kysymys, että mitä täälläkin voitaisiin keskustella, että satsataanko isoin kosteikkoihin, pieniin kosteikkoihin, kosteikkoketjuihin, jolla pystyttäisiin sitten niin kuin koko valuma-alue paremmin hallitsemaan. Niistä meillä ei vielä taida olla hirveästi mittauksia saatavilla näistä kosteikkoketjuista, mutta varmaan on tulossa. Mutta sitten jos ajatellaan, kuinka paljon näitä kosteikkoja pitäisi implementoida. Nythän niitä on suhteellisen vähän. Muistaakseni kosteikkosopimuksia oli 90 ja sitten niitä databaseissa olevia kosteikkoja oli hieman reilu 300, muistaakseni. Ja tietysti tämä määrä on hirvittävän pieni, jos ajattelee koko meidän maa-aluetta. Eli eihän näillä pystytä kokonaismäärällisesti kovin paljon vielä pidättämään. Mutta paikallisesti näillä tietysti on näitä kosteikolla vaikutusta. Niin kuin Kati sanoi, niin pitäisi niin kuin määrää pitäisi lisätä ja sitten se on ehkä niin kuin keskustelu alla, että suositaanko isoja kosteikkoja, siis valtavia kosteikkoja, jotka pystyy sitten kilomäärinä pidättää paljon vai onko ne sitten näitä pieniä, joista saadaan sille summana sitten enemmän. No kosteikon hoito. Tässä mä en ole mikään ekspertti, täällä on varmaan Anni ja kumppanit on paljon parempia, mutta mä havaitsin tällaisen, kun etsin näistä, että tietysti kosteikkoa pitää hoitaa. Ja tuossa on niin kuin annettu tämmöinen ohje, että pitäisi tarkkailla. Eli sen toimivuuden tarkkailu. Eihän pystytä tarkkailla sitä, että kuinka paljon se pidättää. Eihän me niitä ravinteita siellä nähdä, kun ne liikkuu. Joku tarkkaavainen voi tietysti erosion määrässä huomata eroja, jos veden väri hieman vaihtelee. Mutta siis tarkkailun kohteena voisi olla nämä kosteikkoon liittyvät patorakenteet, sitten vesitilanne ja sitten se lietteen määrä ja sitten alueen yleensä toi siisteys. Ja sitten tämä niitto ja raivausjäte pitäisi kerätä aina alueelta pois. Ja sitten miten sitä niittojätettä hyödynnetään, niin siinähän varmaan vielä on paljon tekemistä, että voitaisiin ajatella jopa tällaisia ihan biopolttoaineen käyttömateriaaliksi tai mihin hyvänsä, mutta kosteikko näyttää siis eri aikaan erilaiselta, alkuvaiheessa erilaiselta kuin sitten, kun siinä on kasvillisuus kehittynyt hyvin ja saatu sitten tämmöinen toimiva, ehkä kauniskin kokonaisuus sinne valuma-alueelle. Tässä mä antaisin nyt sitten Katille, eli fasilitaattori, ja sitten mulla on kysymys. Sä voisit kertoa, kuinka monta kosteikkoa sun kosteissa unissa näet, että Suomeen tarvitaan? 40 000. Joo. Onko se realistista, että me saadaan esimerkiksi 1000 ensi vuonna? En usko, kun mä katson sitä databasea, mutta tietysti mä voin olla tässä pessimisti, ja Hesarissa oli alkuviikossa, että ihmisen pitää ajatella optimistisesti, niin mä sanon, että ehkä. Jos sä saat vaikka ne 10 000 tänne, niin kuinka monta prosenttia maatalouden vesistöpäästöistä me pystytään sitten kosteikolla ottaa pois? Markku, tämä varmaan laski, jos oliko se alle 10% kuusi? No se on joo, jos se on arvioitu sillä tavalla, että tämä 40-50 000 kosteikkoa on mahdollista perustaa valuma-alueiden ominaisuuksien perusteella.
Ja silloin noin 1/3 koko Suomen peltoalasta on kosteikon käsittelypiirissä. Ja nyt sitten kun kosteikolle annetaan keskimäärin, niin ei yltiöpäistä reduktiota, vaan semmoinen kuitenkin semmoinen realistinen. Kokonaisvaikutus on hiukan yli 5% yksikköä koko maan tuotekuormituksesta saadaan tällä kosteikomäärällä. Siihen mennessä, kun mulla nyt on elinikää jäljelläkö, isoisä oli 99-vuotiaana, että voisit laskea. Sanoisin, että se on, jos lähdettäisiin määrätietoisesti tekemään töitä kosteikon perustamiseen, 20-30 vuotta se ottaisi aikaa. Eli se vertautuu niin peruskuivatusjärjestelmien 10 vuosi sitten tehtyyn operaatioon. Se on pitkä prosessi. Joo, yksi, kun käydään keskustelua ja te tuutte mukaan, joka on toivottavaa, niin painakaa tämmöinen punainen nappi, niin silloin tämä menee tuonne nauhalle. Tämä on yhdistetty nämä mikrofonijärjestelmät. Tämä on ihan sitä varten vaan. No ei, me päästään nyt Kati taas irti ja jatkat ilmeisesti sitten Sirkan aloittamalla tien. Ole hyvä. Kiitos. No, mun pitäisi puhua tästä kosteikkotuesta, sen historiallisesta kehityksestä, sen vahvuuksista ja puutteista, mitä tässä on tässä raportissa analysoitu, ja sitten esitän tämmöisiä kehittämisehdotuksia, jotka toivon, että erityisesti ne henkilöt, jotka on siinä asiantuntijaryhmässä, jossa näitä käsitellään seuraavalle ohjelmakaudelle, niin pistäisi korvan taakse. Ja no, meillähän on nyt pääasiallisesti tämä kosteikkotuki menee näiden ei-tuotannollisten investointien tuen kautta ja sitten, eli se on sitä rakentamista varten ja sitten hoitoa varten on nämä monivaikutteisen kosteikon hoidon ympäristötuen erityistukisopimukset. Sitten on tämmöisiä pikkusen vähemmän käytettyjä mahdollisuuksia. Pieniä kosteikkoja voi tukea myös luonnon ja maiseman monimuotoisuuden edistämisen erityistukisopimuksilla. Ja sitten sitä teoriassa voisi käyttää myös peruskuivatustukea silloin, kun tehdään peruskuivatusta tai perkausta, mutta käsittääkseni se on aika lailla hyödyntämätön tämä mahdollisuus. No, tässä on tämmöinen kuva, jossa kuvataan Suomen kosteikkotuen ja toisaalta tämän kosteikkotietämyksen historiallista kehitystä. Ja nämä tässä samassa kuvassa ihan sen takia, että ne liittyy olennaisella tavalla toisiinsa. Eli kun Suomessa 90-luvulla alettiin tukea kosteikkojen rakentamista, niin sitten samalla ruvettiin seuraamaan niiden kosteikkojen toimivuutta ja siitä kertyi tämmöistä tutkimustietoa, joka sitten oikeastaan vaikutti tämän kuluvan ohjelmakauden tukeen aika olennaisella tavalla. Eli kun saatiin tietoa siitä, mitä Sirkkakin esitti, että tällä kosteikko- ja valuma-alueen koolla on aika suuri merkitys siihen, että kuinka paljon niitä ravinteita pidättyy. Ja sitten oli muitakin tutkimustuloksia, jotka on nyt vaikuttanut tähän tukeen, mikä meillä nyt on, ja jotka ehkä sitten on aiheuttanut osan niistä ongelmista, kun näitä asioita on tulkittu sitten hyvin tiukasti. Mutta siihen tullaan myöhemmin. Ja tässä on tämmöinen kuva, joka on otettu tietokannasta, missä näkyy näitä perustettuja kosteikkoja ja kosteikkojen hoitosopimuksia. Ja siitä nyt näkyy semmoinen asia ainakin, että ne on hajallaan ympärinsä. Eli ne olisi varmaan tehokkuuden kannalta ihanteellista, että ne olisi jotenkin keskittynyt semmoisille kriittisille alueille, mutta nyt niitä on perustettu vähän sinne ja tänne. Ja kuten mainittiin, niin potentiaalisia paikkoja olisi se 40 000, eli sitten jos kaikki niihin perustettaisiin kosteikko, niin meillä olisi näin paljon, mutta se vaatii tämmöistä todella pitkäjänteistä työtä.
Ja tällä ohjelmakaudella tämän kosteikkotuen tavoitteena on ollut saada aikaiseksi 1626 uutta kosteikkoa. No, mites meillä on käynyt? Meillä on käynyt aika huonosti. Eli nyt tähän mennessä, eli vuoden 2011 loppuun mennessä, myönteisiä ei-tuotannollisen investointituen päätöksiä on tehty 165 kappaletta. Ja jos nämä kaikki rakennetaan, se tarkoittaa, että me ollaan saavutettu 10% siitä tavoitteesta. Eli ei ihan kauhean hyvin ole täyttynyt tämä tavoite. Ja sitten taas erityisympäristötuen kosteikkojen hoitosopimuksia oli vuoden 2010 lopussa 291 kappaletta ja 226 hehtaaria. Ja se on noin 38% pinta-alatavoitteessa, eli siinäkin ollaan jääty aika reilusti siitä tavoitteesta, mitä on. Ja nyt mä käyn ihan nopeasti läpi näitä mahdollisuuksia ja esteitä. Eli haastatteluissa niin tuli ilmi, että ihmiset piti kuitenkin tätä kosteikkotukea tarpeellisena. Ja esimerkiksi tämmöisten suurten kosteikkojen rakentaminen ei varmasti ilman tukea olisi ollut mahdollista. Ja sitten yksi positiivinen asia on se, että viime aikoina on valmistunut runsaasti kosteikkojen yleissuunnitelmia, joissa on haettu niitä hyviä paikkoja. Ja sitten se on semmoinen kokonaisvaltainen tarkastelu, että se on tavallaan tämmöinen ohjelma-asiakirja, että mihin niitä kosteikkoja kannattaisi rakentaa. Ja sitten on hankkeita, jotka on sekä neuvonut että tehnyt kosteikkosuunnitelmia. Ja sitten on hankkeita, jotka on hoitanut sitä koko prosessia ihan rahoituksesta tähän kilpailutukseen saakka urakoitsijoiden etsintään ja tämmöiseen. Eli tämmöisiä tukia on saatu hankkeelta. Hankkeet on toteuttanut monia kosteikkoja ihan ilman näitä tukia, vaan heillä on ollut omaa rahoitusta. Sitten on esimerkkikosteikkoja, joilla on tehty vierailuja, ja se on tietenkin lisännyt kiinnostusta ja tietämystä kosteikoista. Ja sitten kun nyt puhuttiin tästä luonnontieteellisestä vesien laadun tutkimuksesta, niin nyt on sitten taas nämä luonnon monimuotoisuuden tutkijat, sitten ehkä vielä taloustieteilijät, ehkä myös muut yhteiskuntatieteilijät, niin oppinut myös keskustelemaan keskenään. Ja enää ei puhuta pelkästään vesiensuojelukosteikoista tai aseteta täysin vastakkain näitä luonnon monimuotoisuutta ja vesiensuojelua, vaan puhutaan tästä monivaikutteisuudesta. Eli siinä mielessä ollaan päässyt tässä keskustelussa vähän eteenpäin, että ymmärretään eri näkökohtia. No, minkä takia sitten näitä kosteikkoja ei ole syntynyt, niin kuin ajateltiin. No, nämä tuen tiukat kriteerit on kyllä yksi hyvin olennainen osa. Eli monet mahdolliset kosteikot, joissa maanomistaja olisi valmis myös rakentamaan kosteikon, niin on jäänyt sen tuen ulkopuolelle. Hakuprosessi on kestänyt kauan. Ja se ei ollut aina tasapuolista, tämä käsittely eri alueilla. Ja maanviljelijät on osittain pelännyt sitä, että jos tulee kosteikon rakentamisessa jotain ongelmia, niin se vaikuttaa koko maataloustukeen, mikä on tosi suuri taloudellinen riski. Sitten oman työn käytöstä, omien koneiden käytöstä ei ole saanut korvausta. Ja tuki on maksettu vasta hankkeen valmistuttua. Eli maanomistaja on tietyissä tilanteissa joutunut ottamaan jopa lainaa sitä varten, että on rakennettu näitä kosteikkoja. No, mitäs mä nyt tästä sitten opitaan? Eli että tarvitaan sitä tukea, mutta se pitäisi olla pikkusen erilainen kuin nyt. Ja mä oon nyt hahmotellut
4 erilaista vaihtoehtoa, miten sitä voisi muuttaa. Eli tämmöinen helpoin vaihtoehto on pitää se nykyinen rakenne, mutta korjata ne pahimmat epäkohdat. Eli esimerkiksi olisi kiinteä tukisumma, ei tarvitsisi käyttää työtä siihen budjetin tekemiseen. Ei suunnittelun taloudellinen riski otettaisi pois maanomistajilta ja hakemukset käsiteltäisi jossain tietyssä määräajassa. No, sitten on tämmöinen niin sanottu Ranskan malli, eli Ranskassa on tietyt paikalliset ympäristötukiasiat niin järjestetty projektityyppisesti. Eli siinä kilpailutetaan joku organisaatio, joka sitten toteuttaisi sen tuen sekä näiden maanomistajien motivoinnin, neuvonnan että tukien myöntämisen. Ja siinä voisi olla tämmöinen suunnitteluverkosto siinä tukena koko prosessina. No, näissä vaihtoehtoissa pitäisi samalla helpottaa tätä tuen saamisen kriteereitä. Ei liian tiukat ehdot. Ja taisi olla mahdollista saada tukea myös pienille kosteikoille ja myös luonnon monimuotoisuuden pitäisi voida olla se päätarkoitus, eikä pelkästään vesien suojelu. Ja sitten pitäisi olla mahdollista tehdä näitä usean kosteikon ketjuja. Ja sitten voisi jopa olla korkeampi tukitaso niille prioriteettialueille, joissa katsotaan, että se on erityisen suuri tämä vesien suojeluhyöty esimerkiksi. No, sitten kolmas ratkaisuvaihtoehto olisi tämmöinen, mitä monessa maassa tehdään, että on kansallisesti tämmöiset hyvin niin kuin yleiset raamit. Esimerkiksi joku maksimitukitaso ja jotkut tietyt ehdot. Ja alueilla voitaisiin sitten tehdä nämä tarkemmat priorisoinnit. Eli käytännössä kosteikkojen rahoituspäätökset voitaisiin tehdä esimerkiksi näiden yleissuunnitelmien perusteella tai siitä alueellisten vesienhoitosuunnitelmien. Eli siinä olisi semmoinen kokonaisvaltainen näkemys siitä tehokkuudesta. Tässä on sitten tietenkin hallintoresurssien varmistaminen kauhean tärkeää, että sitten alueella pitäisi olla sitä työvoimaa tehdä tämmöistä harkintaa. Ja neljäs vaihtoehto voisi olla, että ne olisikin ihan vaan projekteja, että ne ei olisikaan maatalouden ympäristötukeen sidottuja, vaan nyt kun ollaan huomattu, että nämä hankkeet on toiminut, niin jos rahoitettaisikin sitten alueellisia hankkeita, jotka hoitaisi sen tavallaan sen maanomistajan ohjauksen siitä ideasta siihen käytännön toteuttamiseen saakka. Ja jos ne rahoitettaisiin maaseudun kehittämisohjelmien rahoituksella, niin sitten pitäisi kyllä oma rahoitusosuuksia pienentää, koska usein nämä järjestöt, heillä ei ole mahdollisuutta niin suuriin oma rahoitusosuuksiin kuin tässä on pyydetty. Tai sitten pitäisi olla joku kunta tai joku muu julkinen organisaatio, joka saisi tätä omaa rahoitusosuutta. Mikä se on paras ratkaisu sun mielestä näistä neljistä? Mä arvasin, että sä kysyt tätä. No, mä en tiedä tätä. Mä tykkäisin tuosta projektimallista, koska se on niinku osoitettu, että se toimii. Mutta se pitäisi sitten olla sit se rahoituskuvio semmoinen, että se voisi. Me kuultiin, että tarve on suuri 40 000. Tällaista, niin onko se tuesta eli rahasta vai onko se tahdosta kiinni, että saataisiin nämä hommat hoidettua, päästäisiin töihin? No, mä uskon, että olisi tässä viime vuosina syntynyt enemmän kosteikkoja, jos ei olisi näitä esteitä, mitä tässä käytiin äsken. Niin byrokratia pois. No, byrokratian helpottaminen kyllä varmasti auttaisi. Kenelle sä potkaset pallon, että on? Maalivahti ja maalisalissa.
Kyllä mä potkasen sen nyt tänne maatalousmetsäministeriöön, joka tässä valmistelee tätä uutta ohjelmaa. Mä oon täällä Olmeaman edustaja. Sinä, sä saat nyt puoli tuntia tai joku tunnin miettiä vastausta tähän, mitä sä voit tehdä, koska jos keskustelun mä annan sulle ensimmäisenä puheenvuoron. Hyvä. Ajetaan vähän aikataulua nyt kiinni ja lähdetään Ruotsiin. Vi ska gå till Sverige, let's go to Sweden, because the next two lectures. Constructing wetlands, lessons from Sweden. And we start with Dennis Kollentine. He comes from SLU, visiting scientist, economist, money man, and he will speak wetland incentives and their impacts. Welcome, floor is yours. Thank you very much. I'm glad to be invited here to talk about wetlands. I'm an economist and I've been working on evaluation of wetlands for about the last 10 years in Sweden. So I have been... It's my assistant. I've been looking at wetlands from a point of view as an economist saying, how are we using the money? How effective are wetlands? So what I'm going to do now is talk about evaluation of wetlands, a little overview of the Swedish program, and then Anushka, who will be talking later, will be talking much more about the implementation and how she sees it more from the implementation point of view. When we look at wetlands in Sweden, Sweden has a long history of wetlands, but the longest history in Sweden of wetlands is draining them. So we've had more experience draining them than constructing or renovating them. So when we talk about wetlands, wetlands are really important in Sweden. They've always been important, but for two different reasons. So that in the last 20 years or 30 years is when they've become important for actually the services they can provide rather than being potential farmland. So we look at these periods. We have a period where we've been draining wetlands, and then two periods which I've divided up in here into 96 to 2006, where we have a period where primarily the wetlands we've seen have been prioritized for biodiversity, and in the second period, prioritized for nutrient loss reduction. We'll talk a lot more about this, and Anushka will talk about it as well, because it's not so clear always which way we're really prioritizing wetlands. This is from a politician's point of view, is that the initial prioritization was sort of biodiversity, and the second priority for the politician point of view was nutrient production. Under the current rural development program, that there is a target to have 6,000 new wetlands constructed up until 2013. In the evaluation of 2011, 2,000 of these have been constructed or enrolled in the project. This is a little bit behind where one would hope to be, but it's also partially because it does take a while to get them through the process. So it's not as much behind as it might look for the figures. The target for the maintenance of wetland, there's also support for maintaining wetlands, and the target is to have 11,300 hectares in maintenance. So this would include wetlands that were constructed prior to this period. So this is the entire amount of wetlands that are receiving support. And up until this point, 2011, there was only 6,900 enrolled. And this is more of a figure that shows the dimension of wetlands in Sweden. Well, the support levels, these are the support, current support levels for wetlands, and I think the construction is probably more interesting because the construction, there's three different types of support for wetlands. The first of these, the 22,000 euros per hectare for construction, this is in areas in southern Sweden that are actually prioritized for the services wetlands give. The other, the second area, the 11,000 euros, can be applied for in other parts of Sweden, but they're not prioritized. The third figure, the 33,000, is for a new type of wetlands that are phosphorus, directed solely at phosphorus reduction, called phosphorus sedimentation ponds, and their specific purpose is to reduce phosphorus, and they're much more expensive to construct. So these figures, particularly for the phosphorus sedimentation dams, do not compensate the farmers for these construction costs. And we can talk about that later. The maintenance is to
perform maintenance on the edges of the wetlands, not in the wetland, and not in the water itself, but on the areas around the wetlands. So this is what, and there's different regulations about harvesting, removal of material from around the wetlands and what needs to be done. In the new rural development program, there's two changes that have been proposed, and there doesn't seem to be much disagreement about these, so that it's pretty sure this is what will happen. One is the full cost recovery, and to this point it's been somewhere between 90 and 100%, or lower in some cases as well, as Anoush will talk about. But that now there is a proposal that will be full cost recovery, so 100%, and removal of these ceilings. In this previous slide, these construction costs, these were the maximum allowed construction costs. Now these ceilings will be removed, so that these will no longer be the maximum. They'll be judged from case to case. I said that I've worked on the evaluation of wetlands and primarily the nutrient side of it. And these are some figures that were the most recent figures for the evaluation of nutrient reduction net wetlands, a study performed for the Swedish Board of Agriculture in 2010, and this was performed by a couple of people who were experts in wetlands. I think what's important here is to look at is the variation, and this is what's important with looking at wetlands. The first figure here, 53 to 97 kilos of nitrogen per year reduction, was for 68 wetlands that they had statistics for. The second figure is an increase in the reduction, and this is 16 that were constructed primarily for nutrient reduction. So the other ones, the other 68 minus 16, would be 52, were primarily constructed for biodiversity. So that we get a difference depending on why you're constructing a wetland. And what we know from working with wetlands is wetlands are really different from each other, and it depends where they are in the landscape and what their purpose is. And wetlands that are constructed for biodiversity are not necessarily very good for nutrient production, and we'll see the other side here that those that are constructed for nutrient production are not necessarily very good for biodiversity. So we have there's a conflict between them. Also, that with statistics for wetlands, you always have to, because we have a subsidy program for wetlands, how you actually calculate the area of the wetlands is an art in itself. So what the area of a wetland is, wetlands vary, most people here work with wetlands, but they vary in over the year of how much area is actually in a underwater, in a surface, as a mirror surface, and how much might be at different times of year in the mirror surface. So what the area of a wetland is hard to determine sometimes. So these were calculated as the subsidized area. Oh, I'm sorry, these calculations were based on an actual wetland area, which is about 50 to 60% of the subsidized area. So how much is getting paid for? There's a lot of variation in some of these too, and I think we can, I think that these last figures are more interesting to see, because these are six wetlands in southern Sweden in the Skåne region across from Denmark, which were small wetlands constructed in agricultural areas to reduce nutrients. These are really effective wetlands. We see 593 to 654 kilos per year, and if we take into account the actual wetland area, about half that. But they're really effective wetlands, and these are on agricultural areas and relatively small. Biodiversity in wetlands, when we try to evaluate biodiversity, it's difficult, but in the survey, this 2009 survey of biodiversity, the conclusion in the report was that wetlands constructing the agricultural landscape are poor, unsatisfactory, have little effect. But older wetlands show greater biodiversity. So that there isn't a strong connection, and when you look at the older wetlands, it isn't because they're old, it's because they were put where they had higher biodiversity values. So it isn't the age of the wetland, it's the purpose of the wetland. And the other conclusion, another report of this survey of wetlands, was that maintenance has primarily an effect on biodiversity and no effect on reduction nutrient losses. And this is important as well, because it's maintaining the edges of the wetland, which has very little to do with